Lähdetään isolla ympyrällä liikkeelle. Piirretään mahdollisimman isoa ympyrää. Ei kun liikkeelle. Muutama kerta toiseen suuntaan. Mahdollisimman laaja. Hyvä. Ja toinen suunta sama homma. Rennosti ja laajasti. Hyvä. Toinen liike. Kädet sivulla, kierrot. Jalat saa liikkua mukana. Eli ei kun mukaan. Jalkoja ei saa tosiaan lukita. Lukita maahan vaan. Kiertää mukana. Hyvä. Sen jälkeen mennään maatasoon, lattiatasoon. Jalkojen vaihtohyppely. Jatkuvalla. Saadaan lonkan koukista ja vähän pakaran seutuakin hereille. Hyvä. Ja seis. Tuttu liike, punnerus. Helpompi versio, polvet maassa. Ja sitten normaali punnerus. Ei muuta kuin tekemään. Leveä ote, niin saadaan rintalihakset hyvin hereille. Sormet eteenpäin ja keskikroppa ja käsien aktivointi. Hyvä. Jatketaan menemällä selälleen. Keskikroppa herättely. Ekaksi ihan selälle ja sitten vuoron perään. Jalka koukkuu ja joustot. Saadaan hyvä keskikroppa kiertäviä lihaksia avaus. Aina kolmella joustolla per puoli. Ja Mia voi laskea pään alas, niin ei tuu niskakaan jääkäksi. Hyvä. Siirrytään sitten aidalle tekemään muutamia aitapyörityksiä. Eli seuraavaksi puomia tukea hyväksi käyttäen lantionseudun avausta piirretään kahdeksikkoa. Ekaksi polvi kainalon kautta, sitten sisältä naapuri kyynärpäähän. Ei kun liikettä. Molemmilla jaloilla aina 5 kertaa jalanvaihto. Kainalon kautta sisäpuolelta vastakkaiseen kyynärpäähän. Mahdollisimman laaja, rauhallinen liike. Hyvä. Ja toinen jalka sama homma. Kiire näissä on vaan, tää on lämmittely ja saadaan hyvin kroppa auki. Hyvä. Seuraava liike. Heilurit kahdella kädellä tukevasti puomista kiinni ja lähentäjät, loitontajat. Rennot heilurit jalalle. Hyvä, mahdollisimman korkealle rennosti heilahtaa. Ja toinen jalka. Hyvä. Ja tänä aamu se aamujumpan viimeinen vaihe, siksak-juoksu. Mahdollisimman isolla lantion kierrolla. Lähdetään vasen kylki eilä tuohon suuntaan ja kävellen takaisin ja sitten toinen kylki. Ja ei kun yhtä aikaa liikkeelle vaan. Kädet sivulle ja hyvä lantion kierto. Hyvä. Kävellään rauhassa takaisin ja tehdään toistepäin. Toinen kylkiellä sama homma. Toinen kylki eellä sama homma ja nyt ei kun lantio kiertämään. Kädet voi olla sivulla. Hyvä.